Jaha, mitähän täällä on taas työn alla tällä kertaa? Täällä on jonkunnäköinen mopoprojekti meneillä. Jotain ihmeellistä tapahtuu. Täällä on peltiä ja täällä on osia pitkin pöytää. Siinä olisi sapluuna. Tervetuloa Pukinpajan uuden videon pariin. Tässä videossa tuunataan vähän tämmöistä 79 vuoden juhlamallin pappatunturia, automaatti. Tätä olisi tarkoitus modata vähän siihen suuntaan, että noi lasten lapset, vanhimmat, jotka nyt alkuvuodesta täyttää jo 7, ne on nyt sellaisia eskari-ikäisiä ja ovat istuskellut vähän tässä mopon päällä jo, mutta ei ihan jalat yletä maahan, niin täytyy saada tästä sellainen lowrider-tyyppinen ratkaisu tehtyä. Ja tämä on nyt ollut täällä jonkun aikaa muhimassa ajatushautomossa ja muutamia osia on tossa jo leikkaillutkin pellistä ja vähän sorvaillutkin ja nyt ruvetaan muuttamaan tätä vähän matalemmaksi. Yes.
Ups. Hohoi. Joo. Tää ei mennyt ihan niinku alun perin oli suunnitelmissa. Tää oli leveämpi tää reuna tässä satularaudan tukiraudan alla, mutta se menee niin lähelle tot mopon runkoa, että niitä ton penkin muttereita ei olisi saanut sieltä alapuolelta kiinni. Sen takia piti jättää se vaan tällaiseksi 10 milliä leveäksi. Olisin halunnut tästä kohtaa tuolta peittää sellaisen kolon, mikä jää nyt tämän pellin ja ton rungon väliin, mutta olkoon nyt näin. Ei se sieltä paljon näy, kun tän mustaksi maalaa, niin se musta kolo. Mut pikkusen halusin jäykistää tätä reunaa, kun tää nyt 1,5 millin levy, niin se on vähän lerppu, kun se oli ihan suora pellin lipare vaan, niin nyt siitä tulee tosi jäpäkkä. Sitten täällä on 2 satulan kiinnitysreijät, että sitä voi siirtää joko 40 milliä eteenpäin tai taaksepäin. Nyt täytyy terottaa toi elektroodi, kun tökkäsin sen taas tuohon sula. Jee! Tohon muutama heppi vielä. En hitsasit ympäri asti, ettei se väänny ihan banaaniksi. Ainoastaan nämä takakulmat hitsailin, mistä se kantaa toi nurkka, ja se varmasti kestää sen lasten painon kyllä. Tää meni muutenkin vähän monimutkaisemmaksi, kun mullahan oli ajatus tilasin tuollaisen halvan kiinauskootteripenkin tuohon mahdollisimman litteän, että se on matala se istuu, niin ajattelin sen täräyttää johonkin vaneriin kiinni ja ruuvata sen jollain vaan tuohon äkkiä. Mutta eihän se nyt silleen onnistu, kun nuo kiinnityspisteet ton alkuperäisen satulan on missä on. Enkä halua tehdä mitään pysyviä muutoksia tuohon mopoon. Sitten tehdään tälleen. No niin. Sitten maalataan se. Siitä on pyyhitty nyt rasvanpoistoaineen kanssa toi pinta. Ja laitetaan se jostain vähän roikkumaan. Nyt saisi helpoiten. No. Esimerkiksi vaikka tosta. Et sit maaliin menisi tonne myös tonne väliin. Maalaan sen nyt ensin tällaisella valkoisella pohjamaalilla. Maalaan tuolta sisäpuolelle ensin. Sais tonne paremmin noin nurkat. Vetää sit matta mustaksi lopuksi. Sitten se ei sieltä liikoja paista ja erotu.
vähän tartunnaksi tätä valkoista siihen. Kyllä siellä vaan noi tussiviirut paistaa, vaikka se pyyhkii tuolla Brackleenillä, niin ne ei lähde noin kunnolla pois, noin permanenttitussin jäljet. Jos tarkempaa hommaa tekisi, niin ne pitäisi poistaa tinnerin kanssa. Pienet valumat kai tässä haittaa. No niin, nyt se on valkoinen. Ripustetaan se johonkin kuivumaan. Vaikka tehdä tallin ove. Kova tuuli täällä on vähän. Tommonen niinku suojakeli. Kuivastakoon siinä nyt hetken, niin meillähän nyt pitäisi matta mustaa maaliin. Detroitin spraymaali matta musta. Joo, nyt on lauantai 22. päivä marraskuuta, kun täällä väkertelee. Ja äsken kattelin poikien live-lähetyksiä tuolta. Tälleen jälkikäteen terveiset sinne Kuopion suunnille, Pajamies HP:lle, tyhmille työmiehille, Metsämanille ja Heikki Meiksille ja parille muulle, ketä siellä oli. Olisi itselläkin ollut mahdollisuus osallistua sinne, mutta täältä on niin järjetön matka täältä Etelä-Suomesta ajaa sinne saakka. Ja sitten mulla on nyt vähän sellainen tämä tilanne tämän yritystoiminnan ja muunkaan, että ei niinku riitä resurssit nyt millään tällä kertaa pikkujouluihin, mutta ollaan täällä hengessä mukana ja haistellaan spraymaalin käryä, niin ehkä silläkin saadaan hiukan pää sekaisin. Nyt tehdään tästä musta. Musta se on punainen. Vai miten se meni? Tää peittää hyvin. Nyt ei tussielet haittaa. Saisi sen kääntymään jotenkin. Tonne reunaan haluaisin laittaa ensin. Pakko maalaa tässä ulkoon, tänne sisään tulee muuten niin mieletön kärry, että alkaa tuolla kämpässäkin pyörryttää tuolla sisälle hajut, kun ne nousee tuolta porraskäytävää pitkin. Parempi suurimmat huurut suihkutella täällä ulkona. Näkis vaan jotain tonne alle, mutta minä luulen, että se on nyt siinä. On nyt siinä. Ihan hyvä. Nyt kun se kuivahtaa, niin ei muuta kuin kiinni ja penkki paikalleen. Ja sitten seuraavaksi siirrytään seuraavaan kohteeseen tuossa Pappatunturissa. Mutta nyt täytyy odotella vähän maalin kuivumista. Kellokin alkaa olla nyt jo niin paljon, että saattaa olla, että tämä video jatkuukin sitten seuraavana päivänä mahdollisesti. No, jatkuu, sillä nyt ei ole väliä. Laitan sen vähäksi aikaa ensin tähän ulkokuivaukseen ja sitten kohta, tai no sisäänhän se nyt tulee sitten kun me käännän tämän oven kiinni. Roikkuko siinä nyt kiireemmän aikaa? Jes. Terve! Oottekin odotellut täällä muutaman päivän täällä tallissa. No hyvä niin. Tänään jatketaan Pappatunturi-projektia ainakin sen verran, että laitetaan siihen satula paikalleen. Ja sen lisäksi eilen tuli matkahuollosta yksi todella painava päkitsi. Avataan se ja katsotaan mitä se pitää sisällä. Tänään on keskiviikko.
Viikonloppuna siis oli kuvattu se aiempi pätkä. Ja nyt jatkuu. Jes. No niin, jatketaan hommia. Tässä tuli vähän välihommia. Tässä meni ilta vähän vierähti niin sanotusti tuossa jutustellessa, mutta tässä on nyt se rauta, mikä viimeksi tehtiin, ja mullahan oli nää piirretty silleen hienosti nää kulmat, että olisi peittynyt kaikki nuo näkyvät kolot tästä rungon ja tämän levyn välistä, mutta sitten totesin, kun siihen tulee tämmönen pikku satula, niin tämän pultit pitää päästä laittamaan, tai noin mutterit täältä alakautta kiinni, niin sinne jos mahtuu sormet enää, jos tässä olisi ollut pelti ihan tätä rungon linjaa nuolemassa. Niin nyt siitä tuli sitten tämmönen. Ja tämähän nyt on väliaikainen juttu, kun tää on niitä pikkukuskeja varten. Niin tää satula on siinä vaan sen aikaa, kunnes niiden jalat alkaa ylettää maahan siitä pappatunturin omalta satulalta. Niin tää voitaisiin nyt laittaa tohon paikalleen ja mutterit kiinni ja sitten se satula tähän päälle. Ruuvataan se siihen nyt. Tämä rakenne on nyt semmonen, että mitään pysyviä muutoksia tähän mopoon tulee, ja nämä on kaikki pulttien kanssa tulee kiinni, mitä me tähän laitan, niin tää on sitten nopea ja helppo palauttaa alkuperäiseksi. Tähän täytyy sitten vähän tehdä jalkatappihommia ja jarruvivustoja, kun tässä on vähän muutakin madallushommaa kuin tää penkki, mutta tästä penkistä tää nyt niin kuin alkoi tää homma. Täytyy se nyt olla kuitenkin semmonen, että se ainakin kestää siinä paikallaan, kun ne lapsukaiset tämän kanssa päästelee tuolla pihamaalla menemään. Nämä mahtuu nämä mutterin kannat olla ton penkin alla, kun siinä on pienet tommoset korokenystyrät tossa, minkä päällä se lepää, niin tän nystyrän ja tän penkin pinnan väliin jää siihen kyllä tilaa. Ja sitten tässä toi sauma tonne taaksepäin. Ja tässä on, tää voi laittaa tähän tai tähän, siinä on niinku 40 milliä siirtovaraa. Laitetaan se nyt tähän etummaiseen kohtaan, että se tulee nyt varmaan semmosen 80 milliä tonne ohjaustankoon kohti verrattuna siihen alkuperäiseen istuimeen. Tohon ruuvataan se kiinni. Sorminäppäryystesti. Tähän eteen nyt saa vielä suht koht helposti nää, mut noin nyt meni suht koht helposti, mutta tonne taakse ei näe, se on ihan käsikopelolla yritettävä ährätä se sinne. Tippuu varmaan tonne penkin sisään tai tonne rungon. Tippuko? Sinnehän se meni. Tonnehan se tippui tonne alas. Tippuko? Saataisiko ne magneetin kanssa se tongittu? Ei tarttu vielä. Meniköhän se edes tänne vai menikö se kuitenkin lattialle? Ei sieltä mitään tule. Tonne se kopsahti. Tässä on sellainen näkökamera, millä näkisi tänne. Nyt me ollaan tuolla pohjalla sen tunteen. Ei siellä mitään. Se on haittavaa. No joo, se löytyi se mutteri. Ei se ollutkaan tuon rungon sisä. Se tippui tuolta ohi tonne takahaarukan päälle. Mutta sitten kun mä yritin laittaa sitä uudestaan, niin sitten se tippui sen jälkeen kyllä tänne rungon sisään tänne työkalukoteloon. Ja tää on todella hankala. Me tappelin sen kanssa pitkän aikaa ennen kuin mä sain sen paikalle. Tää meni vähän helpommin nyt tonne. Noin. Nyt siinä on aika tukeva penkki.
Joo, kyllähän se meikäläisenkin 114 kiloa kestää painoa. Takarengas puuttuu vielä. Joo, tässä on tämän Pappiksen Orginelli takapyörä 17-tuumainen 2.75. Ja nyt on niin hurjat suunnitelmat, että tää rengas pannaan tonne noin ja laitetaan siihen tämän kokoinen rengas tilalle. Tää on 10-tuumainen tunturi hopperin vanne, takavanne. Mutta tässä on sellainen ongelma, että tuossa toisella puolella tuo rataslinja niin kulkee tavallaan tämän keskiön päällä tuo ketjulinja. Niin ratasta ei voi laittaa tähän renkaan sivuun kiinni tai vanteen niin kuin se normaalisti on, vaan siihen on pitänyt sorvata sellaiset osat, näytän ne kohta, millä saadaan se ratas kulkemaan täällä keskiön päällä. Hyvin läheltä tätä kumia menee, mutta pitäisi mahtua mittauksien mukaan ohi. Ja tänne tulee tämmönen takapyörä, niin saadaan se taas tippumaan 10 senttiä alemmas toi perä lisää. Sitten se voi olla aika mielenkiintoisessa asennossa jo tää tuna. Sen jälkeen sillä oikeastaan voisi tehdä semmoisen pienen koeajon. Mutta tänään en ala sitä nyt laittamaan, vaan näytän nyt ton ratashomman ja sitten avataan se package, mistä äsken sanoin, niin katsotaan mitä se matkahuolto oikein toi tänne pukin pajalle. Joo, eli tässä on nyt tää hopperivanne ja tää on jarrupuoli. Siellä tuntuu olevan sen verran kenkiä jäljellä, että siihen varmaan jarrunkin saa tehtyä. Ja ainut on, että tää tulee eri kohtaa tää jarruvipu. Niin se välitin tanko sinne jarrupolkimelle täytyy muovata uudestaan. Ja samaten tätä pitää muokata mikä pitää tämän kilven paikallaan. Niin tää menee kyllä tonne rungon väliin nyt jotenkuten, mutta voi olla, että tätä joutuu vähän muokkaamaan. Ja sitten kun katsotaan tämä rataspuoli, siis alun perinhän se ratas on tässä suoraan. Mulla on näitä vanteita 2 sarjaa. Niin tässä näkyy se alkuperäinen kokoonpano, eli se on tuossa navan tuossa sivussa ja tuolla. Ja nyt sitten täytyisi saada niin kuin tohon suuntaan siirtymään, mutta niin kuin näkyy nyt tästäkin linjasta, niin tässä ei ole paljon sitä liikevaraa. Se täytyy silleen saada katsottua, että se mahtuu se ketju kulkemaan kuitenkin tästä kumin ohi. Tässä on vähän mittailuja. Siihen on nyt tehty tommonen sorvissa tommonen 15 millinen holkki paksusta isosta ainesputkesta koneistettu. Ja sitten tämä alkuperäinen ratas, mikä on ollut siinä kyljessä, niin siitä on sorvilla irrotettu tämä keskiö näin ikään. Ja tässä on nyt se väliholkki, minkä avulla se siirtyy se rataslinja tonne syvemmälle lähelle renkaan suuntaan. Tänne tulee ensinnäkin tämä ulkopinta, tai siis tämä keskiö. Tämä hitsataan tästä tikinkaan kiinni nätisti, niin kuin aina. Ja sitten tällä vastapuolella on sorvattu tuohon pikkunen huullos. Jos se meinaa mennä nyt liian lähelle tätä kumia se ketjulinja, niin tätä huullosta voidaan sorvata vähän syvemmälle. Eli pienentää sitä poikkeamaa, mikä tässä on nyt syntymässä tällä kokoonpanolla. Ja ratas menee tuohon olakkeeseen ja loksahtaa siihen näin. Se asennetaan tänne näin ja pultataan tuohon kiinni. Tuohon kun kädet riittäisi nyt pitämään sitten vähän kiinni. No, onpas hankalaa. Noin. Tuosta nyt vähän näkyy, että se siirtyy nyt ton holkin verran sisäänpäin tää paketti. Tämmönen olisi ajatus. Nyt en ala hitsailee tänään. Lähden lämmittää tästä saunaa ihan just. Mutta seuraavaksi tämä homma alkaa tämän renkaan asennuksella ja ihan ekaksi se täytyy hitsailla tämä rataspaketti kasaan. Sorvia tarvittiin taas kerran tässäkin hommassa.
Nyt lähdetään avaamaan tuo jännittävä paketti tuolla. Älkää menkö mihinkään. Jos tarvii käydä jääkaapilla, niin painakaa siitä pauselle video hetkeksi. Ei jää mitään näkemättä. No niin, katsotaan saako täällä tylsällä katkoteräveistellä tätä auottua. Ai niin, täällä on sähköjohtoa, pitää olla vähän vissiin varovainen, ettei leikkaa mitään kaapelia poikki. Tää painaa noin 40 kiloa. Siellä on ainakin Ikean pussi näkyy olevan tuolla vielä lisävahvikkeena. Onneksi kun tää on vähän mennyt lörpöksi tää pahvi tästä näköjään. No niin. Jaha. Saataisiko se jotenkin kokonaan tää pahvi tästä ympäriltä poikkea. Sähköjohtoa siellä on ainakin. Tämmönen. Kojerasia ja kolmivaihe pistoke. Aika siistiltä ainakin näyttää nää. Tällä on jännä lattakaapeli. Jaha. Lattakaapeli. Täällä on sitten se itse laite täällä. Haluatteko te nähdä sen nyt tällä videolla vai jätetäänkö se sitten johonkin seuraavaan videoon? Että riittäisikö nyt, että näytettiin tää kaapeli jo tässä? Jos me lähdenkin saunan lämmitykseen. Se on kuitenkin aika kova homma ottaa tää kokonaan esille täältä. Mitä meinaa? No. Näytetään. Näytetään mitä Pukin poika on ostanut. Tästä varmaan voitte arvata jo. Ainakin moni kuka on tällaista kapulaa käyttänyt, niin arvaa tosta merkistäkin mikä siellä on. No joo. Ja tää on aika järeä vehe. Siinä on ketjusäiliö. Pannaan tuo ylimääräinen kettinkin tonne. Noin. Teespäin myös rahaa tää yllättyy täältä esiin. Siinä on ketju, nostimen koukku. Ketju kulkee täältä rullan läpi. Siinä näkyy merkki. Se on 1000 kilon kissin ketjunostin. Avataan sitä pahvia tästä vähän vielä lisää. Lisää vielä. Tämmönen mötikkä. Tää nostaa 1000 kiloa. Ja tää on vuosimallia 2000. Ja on muuten aika vimpan päälle siistis kunnossa. Ja tästä se sitten ripustetaan sinne pulteella johonkin kiskoon tai palkkiin, mihin se nyt sitten laittaa. Ja tää ketjusäiliö roikkuu sitten tällä puolella tuossa korvakkeessa. Tää on itse asiassa jo toinen ketjunostin, mitä ostan nyt tässä kuukauden sisään. Ei ollut tarkoitus tätä ostaa, mutta kun se sattui löytyy sopivasti oli just ehtinyt sen toisen vanhemman Konecranes-merkkisen ostaa, mitä en ole teille vielä näyttänytkään. Se on tuolla ulkovarastossa. Niin se on aika paljon isompi ja kolhompi kuin tämä. Se on huomattavasti vanhempi, mutta toimiva sekin. Ja niin ikään myöskin 1000 kilon nostin niin kuin tämäkin.
Meillä oli työmaalla näitä useampia, millä nosteltiin levyvakista, otettiin tarraimen kanssa kiinni rullaradalle ja siirrettiin giljotiinileikkurille ja sitten sieltä taas viisarinostimen kanssa tällaisella vastaavalla, niin esimerkiksi särmäyspuristimelle ja niin päin pois. Niin ei tää tänne mun 1,80 m talliin mahu, mutta tätä voi käyttää tuossa pihalla, kun tekee telineen, niin nostaa peräkäristä alas, imii alas ja kaikkea muuta kivaa painavaa, mitä löytää. Ja sitten joskus, jos se vähän isompi verstas tulee, niin sitten on nostimet sinne valmiina. Se on köyhän elämä tällaista, että näitä on kerältävä tuolta pitkin maailmaa silloin, kun niitä sattuu sopivasti löytämään. Ei voi mennä aina vaan kauppaan ja ostaa uutta. Mutta näin. Semmonen oli paketti. Joo, kamerakin oli suunnattu äsken ihan mihin sattui. En tiedä näkyykö sieltä yleensä mitään, mutta siinä on laakeroitu koukku ja ketju kulkee tuolta noston aikana. Ja ton näköinen murikka. On tosi siistis kunnossa, ei ollut missään kovin likaisessa paikassa ja täällä on tarrat vielä paikallaan jotkut. Ja ei ole lohkeillut paloja mistään. Nämä on yleensä sellaisia, mitkä lentää, kun niitä heitellään, niin ne törmäilee ja kolhiintuu, mutta se on ihan ehjä ja samoin tämä kaapeli näyttää tosi siistiltä. Tämä on sellainen lattakaapeli varmaan sen takia, että sen saa sinne jossain liikkuvassa kiskos rissojen kanssa, niin tämän kaapelin, mistä sähkö menee tänne nostimelle, niin saa silleen poimutettua roikkumaan. Ja se on omassa pienessä C-kiskossa ja kulkee sitten nätissä ja laskostuu sellaiseksi nipuksi, kun tämän vetää toiseen päähän. Ja sitten taas toiseen päähän, kun vetää tämän nostimen, niin silloin tämä lattakaapeli laskoksista oikeaa suoraksi. Sen takia se on varmaan latta eikä pyöreä. Se on parempi siinä käytössä. Jes. Nyt me lähden laittaa puukiukaaseen tulet ja kohta me lähden kylpemään. Kattokaahan video loppuun, niin näette minkälainen lowrider pappatunturista tulee. Jes. No niin, uusi päivä taas ja pappatunturin takarattaan siirtoholkkia mallailin äsken siihen sen nappularenkaan kanssa, niin se näytti, että se ketju tulee todennäköisesti vähän hankaamaan siihen, ainakin tuon leveän nappularenkaan kanssa, niin täytyy varmuuden vuoksi ottaa 5 milliä tätä olkapäätä tänne pidemmälle, että saa sen vähän vähemmin sitä keskiöä kohti sen rattaan. Niin sorvataan tosta pikkusen pois. Laitetaan vähän johdeöljyä tänne. Katsotaan, ettei siellä ole moskaa välissä tuo. Joo, merkataan tuohon nyt vähän, että sellainen 5 milliä, kun siitä ottaa pois, niin sitten se on varmaan hyvä. Joo. Kokeillaan sillä rattaalla sitä vähän.
Joo. Me voidaan tätäkin vähän lyhentää, että tää on turhaa pitkä tää reuna tässä, että siitä voi ottaa melkein puolet pois, niin se on tossa kivempi sit hitsata, kun se ei tule tälleen yli yhtään. Mut muuten ihan jees. Teräpala taitaa olla entinen. Tää on se kynsi, mikä sen painaa tuohon alustaan, ja sitten tuolla on pienempi ruuvi. Siellä on se varsinainen palan lukitus. Hyppääkö se yhden koon yli? Hyppää. Koskaan muista ulkoon näitä kokoja. Se on todella pieni. Kuusiokola on vain toi. Ihmeen vahvoin nämä ruuvit on, kun ajattelee millä varrella tätäkin käännetään. Napsahti se auki. Tässä on 3 särmää aina puolellaan ja toi on mennyttä. Samoin tää, millä nyt yritettiin nyrhiä, en tiedä näkyykö se mitenkään siellä kuvassa, mutta se ei ole säännöllisen näköinen. Onkohan toi uusi vai ei? No tossa nyt näkee ainakin ton kulman, että se puuttuu tosta. Ja tosta tältä sivulta puuttuu pala. On toikin käytetty. Sitten heitetään teräpala kokonaan ympäri ja katsotaan täältä ulkopuolelta. Siellä ei taida olla vielä yhtään ollut käytössä. Ei, siellä on kaikki uusia. Ei ollut nyt painelmapistooli. Nämä on aina hyvä pölyt putsata tuolta kunnolla pois, mutta pannaan se tähän niin kuin ylös alasin verrattuna siihen, miten se äsken oli. Siellä on sellainen aluspala tämän varsinaisen teräpalan alla. Että sekin pitää olla kunnossa. Se joskus saattaa haljeta, jos se haukkaa tai käy joku pian accidentti. Nyt se on kiinni se teräruu ja sitten vielä tää kynsi tuohon. Onkohan tästä jenka mennyt? Tuntuu vähän siltä, ettei uskalla kovin paljon tiukata sitä. No, kokeillaan. Se on niin vähän tässä leuan, siihen on sorvattu pienet upotukset kiinni tää kappale, että sitä pitää varovasti sorvata. Muuten se lentää siitä irti. Otetaan vähän kerrallaan. Otan nyt tälleen pistämällä sit lastuu enkä tälleen sivuttain, niin se ei ole niin suurta vaaraa, että se haukkaa. Se ottaa vähän pienempänä ton lastun tuolla kärellä, kun tuolla terän syrjä lähtisi ajamaan. Siinä ei iso tot kynnystä tarvi olla, kun toi saa ton rattaan vähän loksahtaa siihen paikalleen. Niin sit se on mukava hitsata siitä kiinni. Nyt se on aika tasan sen kanssa. Yhden ihan pienen lastun otan vielä siitä. Toisen vielä. Kertakiellon päälle. Noin. Sitten vähän otetaan tosta kulmaa. Ihan pientä CV tehdään tälleen manuaalisesti tohon nurkkaan. Noin. Sitten tehdään semmonen temppu, että
Käännetään vähän terä näin ja nostetaan se ylemmäs reilusti. Päästään tohon alapuolelle käsiksi, tohon terävää. Tuolla on sellainen kuin puukon terä nyt, ettei leikka sormiin. Mennään tänne. Käännetään vähän lisää vielä. Noin. Ja viistetään se sisäpuoli tuolta näin. Pitää muistaa nostaa toi terä alas, muuten se ei onnistu se homma. Noin, nyt siellä on pieni seevi. Ei ole enää terävä tää reuna. Nyt se on hyvä hitsuuttaa tosta. No niin, nyt se olisi sorvattu. Tässä on hyvä hitsata se sitten. Se on niin tiukka, että se oikein naksahti tuohon painamalla paikalleen. Se helpottaa vähän meidän sovittelua nyt tässä. Elikkä, no tavallaan tuohan se tulee. Tää hitsataan sitten tänne näin. Joo, se jää tuohon korkeuteen. Voi tänne nyt verrata, että jääkö tuohon se ketjun verran tilaa. Tai puolikas ketju tuosta nappulan päältä. Oikeastaan näin päinhän se pitäisi laittaa. Tai tonne, missä se nyt näkisi. Kyllä se mun mielestä nyt pitäisi mahtua. Sitten tuossa on vähän kapeampia renkaita, missä ei tule nämä nappulat niin sivulle. Niin jos se siihen hipasee, niin äkkihän toi harjanne tosta kuluu pois. Nyt se vaikuttaisi aika hyvältä, että me voidaan se tohon kyllä nyt ainakin heftata paikalle ja sitten sovittaa tää paketti tonne mopoon ja katsotaan mitä siitä sitten tulee. Missäs mun lasit on? Täällä. Ei, hitsaamisesta ei tule mitään ilman lasia. Tuohon pieni nappi. Noin. Sitten tänne toiselle puolelle. Kyllä sit nyt painaa, ettei näpit pala. Aiku se hienosti tarttuu siihen. Aiku se tarttuu hienosti. Joo. Pari pikkunappia vielä. Ei viitti kokonaan vielä turrata kasaan. Katsotaan nyt sovituksen jälkeen, että käykö se sinne vai ei. Silleen, että se on helppo vielä purkaa, jos tarvii. Kyllä se nyt siihen meni. Jos se pysyy siinä hitsauksen ajan, niin ouch, maajohto unohtui. Ai. Ihan pienet napit. Se ei ihan meinaa mennä ilman tot lankaa, niin miten sellaisen tempun, että minä laitan tähän, tai no miehän saa tuolla kaasukuvulla painettua tätä reunaa vähän, niin joo, vähän täytyy laittaa lankaa tuohon. Ihan pikkus. Noin. Siinä on sen verran veerailoa, kun on seevattu sorvista rattaan ulkokehää, että se ei lähde niinku sulamaan yhteen, jos ei siinä ole alus ihan pieni tippa lankaa. Yksi vielä. Noniin. Nyt oltaisiin sovitteluvaiheessa. Pyörä on ährätty sinne paikalleen ja tommosella
pulttitunkilla piti pikkusen levittää takahaarukkaa. Se oli niin hankala kasata muuten, mutta se on joustava, se taipuilee siinä kyllä tarpeen mukaan. Täällä on nyt tää jarrukilven puoli ja se asettuu aika hyvin. Pyörä on vähän enemmän tällä sivulla nyt tietenkin kuin tuolla toisella puolella, mutta tästä ei oikein tuota ketjulinjaa. No kyllä se nyt ehkä tosta ei pääsi ihan kohdalta kuvaamaan, mutta näkeekö tuolta? Ei se nyt ainakaan paljon heitä. Ja se on tosi lähellä iskarin pulttia tää väli, täällä on ahas. Mutta se saa olla ahas, kun se ei ota kiinni, niin se ei haittaa mitään. Se on vielä hitsaamatta nyt toi rataspaketti. Tää on vasta tällainen koesovitus. Ja katsotaan miltä se näyttää, kun sen puottaa tuosta tukijalalta alas. Katsotaanpas. Jalalla se pysyy kyllä vielä, ettei se ota sentään rengas maahan kiinni. No ei se tietenkään ota, kun se on pienempi kuin alkuperäinen. Aika härski. On se hurja. Mitähän tästä tulee? On se ainakin matalempi nyt, sehän meillä oli tavoitteena. Ja satula on hyvässä asennossa nyt, kun laitoin tämän keulan alemmaksi kuin ton perään. Nyt kun on ilmat pois takarenkaasta, se on puhki toi kumi, mulla on uudet sisäkumit ostettu, tähän täytyy sekin vaihtaa vielä, mutta ne ottaa toi tukijalka maahan, että se voi olla, että toi tukijalkakin olisi turvallisempaa irrottaa tuolta kokonaan pois, ettei se ota minnei kiinni, kun kanttailee, mutta joo, varmaan ylettää nyt jo jalat maahan. Ei se mitään haittaa, vaikka eturengas on vähän isompi. Paremminhan se kiipeää lumihangen päälle. Jes. Hommat jatkuu. Tässä videossa ei mennä vielä koeajolle, mutta seuraavaa video mennessäni hitsaan ton valmiiksi ja vaihan uuden sisäkumin siihen ja kasaan sen uudestaan tähän vaiheeseen. Ja sitten voidaan käydä vähän sudittelemassa tuolla ulkona. Toivotaan, että tulisi pikkusen lunta ja jäätä tuohon tielle. Mutta pätkästään tämä video tähän. Kiitos kun olit mukana rakentamassa Lowrider pappatunturia. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi!